Hei kaikille! Tänä viikonloppuna me juhlitaan DOP Helsingin 5-vuotissynttäreitä. Tervetuloa tutustumaan DOP Helsinkiin! Me näytetään tällä videolla pikakatsaus meidän liikkeestä. Ja mehän rakastetaan somistamista. Me ollaan laitettu nämä tuotteet väreittäin, eli se helpottaa sitä ostamista. Löydät housut, löydät sopivan yläosan siitä vierestä. Lähdetään katsomaan, miltä liike näyttää. Tästä rekistä ja tästä kabinetista meiltä löytyy tämmöistä tyylikästä siniharmaata väriä. Myös ripaus farkkua ja ripaus luonnonvalkoista. Tästä pöydästä meiltä löytyy todella hyviä käyttöhousuja, eli Rajan farkut, joissa on korkea hyvä vyötärö, vähän lyhyempi lahje ja pikkasen bootcut. Huomaatko, se levenee sieltä nilkasta. Se on aina edullinen vartalolle. Eli löytyy sinistä ja löytyy mustaa. Tulevaisuuden housut, meidän klassikot, sinisenä ja mustana. Ja nyt hei, löytyy myös mustana, pikkasen ohkaisempi versio tästä. Kannattaa tsekata. Meiltä tuli ihanat DOP Woman mekot keväälle 2022. Eli meidän ihan uusi mekkomalli on Lola. Lola on hyvin naisellinen, hyvän mittainen hiha, kaunis V-kaulaukko, korostaa vyötäröä ja levenevä helma. Tähän me ollaan kehitetty tämmönen pieni halkio, joka ei ole auki, mutta antaa tilaa kivasti lantiolle. Löytyy tosiaan tummansininen. Kaunis ja tyylikäs siniharmaa sekä luonnonvalkoinen, joka nähdään sitten tuolla päin. Nyt tänä keväänä meillä on trendikästä ruskeeta. Eli tämmönen pieni, hieman tummempi ruskee, tämmönen suklaaruskee on nyt tänä keväänä se tosi kova juttu. Löytyy mekkoja, mistä löytyy ripausruskeita, ripausbeesiä ja luonnonvalkoista. Ihana, kevyt, helppo, pikkasen epätasainen, helpa. Yhdistää ihan siihen arkeen ja sitten juhlaan. On kivat housut, eli nämä Rich Cargot. Semmoinen, joka kaipaa pikkasen vaihtelua farkulle, niin voisi sovittaa tämän housun. Tämä on kiva ja rento. Tähän on helppo yhdistää erilaisia yläosia. Nilkkamittainen. Tämä on ihan mun suosikki. Ja loistava väri tässä, cafe latte. Nyt päästään täältä lisää meidän mekkoihin, eli lupasin jo näyttää tämän Lolan luonnonvalkoisena ja se on siinä. Eli huomiothan, että materiaali on pikkasen paksumpaa. Se ei ole läpinäkyvä. Toinen meidän ihana mekkomalli on Marina. Marinassa on kultaiset napit edessä, samanmittainen hiha, pikkasen slimmattu, mutta muuten hieman kapeampi. Loistava suoremmalle vartalolle, loistava taas naiselle, jolla on vyötärö, tai sitten pikkasen aalinjaiselle naiselle. Kaksi ihan erilaista mallia. Täällä on tämä meidän ihana lempikorne. Eli täällä me ollaan sisustettu ja somistettu tätä vaaleansinisellä, joka on tämän kevään trendiväri. Samaten ripaus tumman sinistä. Ihana jakku muuten. Trikoojakku. Menee ihan neulettakin asemasta. Sitten nämä hameet. Nyt on hyvin trendikästä pukea tämmönen silkkihame pikkasen erilaisempaan materiaaliin.
Esimerkiksi tähän yhdistetään pellavaneuletta tai jonkun muun näköistä neuletta. Mä haen yhden myös toisen värin tästä hameesta. Champagne ja ihana vaaleansininen. Vaaleansininen jäi jo tonne, mutta se on loistava tämän hameen kanssa, ne värisävyt. Ja tähän champagneaan voi yhdistää sitten luonnonvalkoista ja beigeä. Jakkuja on tullut taas pitkästä aikaa ja nehän onkin tervetulleita. Ne on ollut mallistoista pois hetken. Tämmönen rento pellava jakku, ihana vähän käärästä hihaa, reippaasti laittaa se ihan mihinkä vaan. Tämmönen yksi vaatekaapin kulmakivi. Ja tosiaan tää ei oo raskas jakku, vaan tää on kevyt, helppo pitää. Täällä löytyy meidän musta ja tyylikäs osasto. Me ollaan yhdistetty siihen luonnonvalkoista ja ripausroosaa. Tämä kaunis mekko korostaa ihanasti vyötäröä ja siinä on kiva leveä helma. Tämä näittekin muuten kammin päällä hetki aikaa sitten. Moni on ihastunut tähän roosaan ja tähän mahtavaan rusettiin, jonka voi myös kietasta tähän vyötärölle näyttävä mekko. Tässä kun näytin teille tuolta marinamekon roosana, niin tässä se löytyy mustana. Tyylikäs, hajaton, voit käyttää ympäri vuoden. Neuletakit on tämmösiä helppoja, napitauki ja mekko siellä alla tai toppi tai paitis, helppoja tapauksia. Ja vielä, jos me halutaan se silkkihame pukea juhlaan, niin mikä on kauniimpi setti kuin tämä? Pellavahan on myös tämän kevään hitti ja itse asiassa Gavilla siellä kameran takana on ihana mekko päällä, tämä mustana. Ehkä se nähdään vielä. Helppo mekko, takkimekon mallinen. Tänne voi pukea housut alle tai pitää se ihan paljailla säärillä. Salsakantit jatkaa voittokulkuaan, eli niitä löytyy nyt paidoista. Tässä on muuten aivan herkulliset tämmöiset pienet hopeaväriset napit. Paidoista ja sitten salsakanttia löytyy myös mekoista. Bonita liivi on tämmöinen helppo liivi. Nythän pitkät paitapuserot ovat keväällä se juttu. Ja tämmöisen pitkän liivi voi pukea just semmoisen paitapuseron päälle tai mekon päälle. Antaa kivasti näköä ja myös pikkasen lämpöä, jos sitä tarvitsee. Tennarithan on ne kevään juttu, mutta myös sandaalit on nyt todella tärkeä asuste siellä pukeutumisessa. Meiltä löytyy ihania sandaaleita. Tosiaan semmosia sandaaleita, millä jaksaa kulkea. Lähdet reissuun, niin ei tarvi miettiä, että jaksanko koko päivän. Pehmosia, pikkasen korkoa, eri värejä, myös tyylikkäitä mustia. Ja näähän oli äsken Gavilla jalassa. Aivan ihanat. Näitä on tulossa myös valkoisina. Näitä. Täältä löytyy tätä ihanaa vihreätä, joka on nyt tosi säpäkkä. Elikkä ihana tää vesivärimekko, jonka näitte jo keltaisena tuolla alkupäässä. Löytyy myös vihreänä. Ja tämä on aivan ihana, joka meillä olikin juuri blogissa. Musta tosiaan menee ympäri vuoden, kesät ja talvet, ja tässä on kiva tuote, hirmu kevyt, ja tähän löytyy myös pieni hame täältä. Helppo setti. Sitten meiltä löytyy paljon laukkuja, siinä on yksi laukku, ja tuolla on enempi laukkuja. Käydäks vilkaisee siellä meidän laukkuja? Naidon laukut ovat todella tyylikkäitä. Niissä on joissakin vaihtoehtona se, että niihin voi vaihtaa erilaisen hihnan. Mutta joissakin se hihna on kiinni.
tilavia, tyylikkäitä, yksinkertaisia, pitkällä hihnalla voi pukea näin tai ihan kuinka haluaa, vaikka näin. Huivejakin meiltä tuli aivan ihania, niistäkään lisää myöhemmin. Ja tennareita löytyy vielä. Nyt kannattaa olla nopea, jos haluaa tennarit, koska nyt koot hupenee. Sieltä löytyy myös näitä hiuspantoja. Nämä on tosi ihania. Nämä ei ole semmosia tiukkoja täältä korvien takaa, eli ne ei paina. Näitä löytyy nahkaisia, kankaisia ja sitten pellavapantoja. Ihania pantoja. Antaa kivan ryhdin ja asusteen siihen esimerkiksi yksinkertaiseen mekkoon. Kiitos kun tutustuit Dob Helsinkiin. Heippa!